Moi. Nyt oli Salonen ja 2 George. Muista Vesuvaa. Joo. Oi, mä menen nukkuun nukuttaa. Ai. Että se viime keikka pitikin mennä Porsukalleen. Tiedät mitä vittua säkin mulkkaat siinä? Saatanan paska. Töihin. En. Homo. Ai! Oikein, mä menen. Ai vittu mun pää. Saatana homo. Homo. Runkku. Mä en kaipaa sua. Ei edes sun äitis kaipaa. Homo. Kuka sua ei kaipaa? Ei se sun äitis perkele. Mitä vittua säkin tuut? Homo! No! Runkku. Olisi ollut vuosisadan keikka. Mä olisin tullut miljonääriksi ja ostanut vaikka koko saaren. Olisin ostanut poliisilaitoksen ja laittanut ton Fokerin ihan aikana pois. Sitten mä olisin ollut ihan hitarikas, mä olisin koko sun maailman. Muahahaha. Ei se vaan onnistu. No niin, mä oon nyt tehnyt. Niin noin paskalle. Onneksi... Mitä? Onneksi poliisi ei tiedä tällaisesta. Ei mitään. Ei mitään sulle kuuluvaa. Miksi me? Ei se voi. Ei täältä voi päästä. Fuck. Take that bitch. Tällä kertaa mä ryöstän sen pankin. Ho ho ho. Sä et kuitenkaan voi saada mua koskaan kiinni. Mä lukitsin itteni tänne vankilaan. Hyvä. Help! Hei, mitäs täällä? Ahaa, nyt tekee miten se pääs pakoon. Samaa tietä mäkin tuun. Et muuten tule. Kyllä muuten tulee. No, sinne ei pääse. Oh, mä taisin unohtaa, että mä en osaa uida. Ha ha ha. Help. En. Mä voin ottaa sua yhdellä tavalla. Kato. Et ikinä voi voittaa minua. Mä olen taivaassa. Ho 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 ho. Nyt mä ainakin voin mennä otsaakin. Hetkinen. Tarviinhan pankkiin sinne sen omat pikkuksen. Kerrankin vankilasta on edes yhtään hyötyä. Ei. Joukot tulevat. Tää vanki... Tuolla vankilaa. Hyvin No. jännä. On se kyllä jännä tää lehmä. Hyvin äänekäs ja iso eläin. Hyvin jännä. Onneksi se pitää vaan tota lehmää eikä mua kun mä yritän pankkiin aikaa. Hups! Ei ois pitänyt sanoa. Et tuu tänne. Kuulin jotain huutoja täältä päin. Mä kuulen enemmän. Et kuule. Sika. Hyvin jää. Hyvä. Raja. Hyvin jää. Odot. Vihdoin voin ryöstää tämän koko pankin.
Oho. Eikä edes tarvinnut muistaa siihen koodijärjestelmää. Oho. Nyt voi nostaa koko pankin. Ja koko saaren. Koko Minecraft. Tän koko maailman. Voi tehdä ihan mitä vaan haluaa. Ihan mitä vaan haluaa. Ihan mitä vaan. No sen. Poliisi! No! Joukot tulevat! Ahaa! Pitää äkkiä mainita nämä ennen kuin muut joukot tulevat. Toivottavasti ei tule Iron olemaan yhtään mitään. Sitten olisi asia kaikkea siinä. Jes, vihdoin. Melkein. Melkein kaikki. On just pari blokkia vaan enää. Kaikki on hoinattu. Tämä on juhlallinen hetki, kun mä ryöstin pankin. Viimeinen blokki. Yes! Viimeinen joukko. Ai niin, unohdinko mainita, mulla on luotiliivit. Voi vittu. Ja niin päättyi tämä. Rosvo vahingossa tappoi itsensä. The end. So fucking. Ok. Tää taisi olla tässä tämä video. Ja se toi mikä ihme poliisi on 104. Linkki on tossa noin. Ja sen kanavalle, mutta se ei tee enää videoita, koska se sanoi niin. Ja tää oli Alan 2 videot ja nyt mä näytän vähän sitä. Missä se paikka on? Täällä. Tästä vessasta noin rajoitin koko paikan. Ja Rosvo oli vähän sekopää ja räjähtelittämisen. Joo, ihan sama ei pysty. Okei, elikkä moikka, se oli tässä sitten. Juu, ja nyt Bloopers tulee vielä niin, ja sitten Bloopers. Saanko se kuolkaa? What the fuck? Miks mä vankilas? Mitä vittua sä Get the F off your room and get to work. Ene. Aha, Kyllä. Pikakse. Aha. Ai niin. Nur! Tää video failahti. Niitä ei oo. Mun piti olla siis mä oon tätä koko ajan kreatiivel täällä näin. Laita mut survivalille. Mitä helvettiä? Ok. Töihin. En mene. Älä. Mä menen töihin. Sitä minä.
Huhhuh. Kylläpä vaan hengästyttää. Voi että kun mä ryöstin sen pankin, nyt mä joudun tekemään täällä näin ikuista mining-töitä. Halusin ryöstää pankin ja niin. Hyvin päätöltä. No niin. Mä oon maininnut kaikki. Mä otan ne tänne. Testiin. Käy hakemassa ne. Mä oon sillä aikaa paskalla. Aivan. Hei! Intruder alert! Hän pääsi vankilasta pois. Help! Please help. Minne hän meni? Et pääse pakoon. Hän menee ryöstämään pankkia. Ei tää faili, sulla on kamemode. Ui Ei hitto. Sulla on kamemode. Onpas. Ei oo. No. No lyö mua. Ei niin oo. Voi juman kautta. Ui hitto.